Mä oon Heinolasta. Niinpä. Ja ajattelin tulla tänne asti nolaamaan itteni, koska siellähän mä oon jo iso vitsi. Kiitos Timo, minäkin rakastan sinua. Wow. Joo. Ja kun kotoisin Heinolasta, niin on oikeasti taattu, että on köyhä lapsuus. Timokin tuli tänne asti ryyppäämään, kun Heinolassa ei enää saa, kun sillä on piikit täynnä joka baarissa. Ja kun on köyhä lapsuus ja vielä kun asuu Jyrängössä, niin se tarkoittaa tosi helvetin köyhä lapsuus. Mäkin sain rinta ekan kerran, kun menin kihloihin. Tosin yläasteella oli helkkarin lähellä. Meidän luokan isorintaisin tyttö sanoi mulle 12 aikaa päivällä. Hei Tero, tuu perjantaina meille. Meillä ei ole ketään kotona. Siis no mä oon kun tulisilla hiilillä koko hemmetin viikon. Perjantaina mä kävelin sinne tälleen näitä. Tälleen piti kävellä sinne ja sit kun mä pääsin sen naisen luo, niin siellä ei ollut vittu ketään kotona.